Hiilivedyt ovat valtavan suuri ryhmä erilaisia kemikaaleja. Käyn seuraavaksi läpi perusasioita hiilivedyistä ja niiden nimeämisestä. Nimensä mukaan hiilivedyt koostuvat hiili- ja vetyatomeista. Fossiiliset polttoaineet, kuten öljy ja maakaasu, koostuvat erikokoisista hiilivedyistä. Hiilivetyjen palamistuotteena syntyy suurin osa maapallon hiilidioksidipäästöistä. Tarkastellaan nyt hieman tarkemmin, millaisia hiilivedyt oikein ovat ja millä tavalla niitä on jaettu erilaisiin ryhmiin. Ensinnäkin, hiilivedyt jaetaan 3 perusryhmään sen perusteella, millaisia sidoksia hiiliatomien väleissä on. Aloitetaan alkaaneista. Yksinkertaisin alkaani on metaanimolekyyli, joka koostuu 1 hiilestä ja 4 vedystä. Maakaasu on pääosin metaania. Alkaanien nimet päättyvät aina aani-päätteeseen, kuten metaani. Itse asiassa alkaanien nimet ovat kaksiosaisia. Ensimmäinen osa ilmoittaa, kuinka monta hiiltä molekyylissä on, ja toinen osa, eli aani-pääte, ilmaisee, että kyseessä on alkaani. Etuliite met tarkoittaa 1 hiiliatomia. Seuraavaksi yksinkertaisin alkaani on etaani. Etuliite et tarkoittaa 2 hiiliatomia. Sitten tulee propaani ja prop tarkoittaa 3 hiiliatomia. Kun hiilivetyjä piirretään, kirjoitetaan ensiksi hiiliketju ja tämän jälkeen ketjuun lisätään vedyt. Vetyjä lisätään sillä tavalla, että jokaisesta hiilestä lähtee 4 sidosta. Propaanin tapauksessa reunimmaisissa hiilissä on kiinni 3 vetyä ja keskimmäisessä hiilessä 2 vetyä. Ja jokaisesta hiilestä lähtee siis yhteensä 4 sidosta. Propaania käytetään nestekaasuna kotitalouksissa. Monesti nestekaasu on kuitenkin propaanin ja butaanin seosta. But tarkoittaa 4. Butaani ja sitä kevyemmät hiilivedyt, kuten metaani, etaani ja propaani, ovat huoneenlämmössä kaasumaisessa olomuodossa. Seuraavaksi tulee pentaani. Pent tarkoittaa 5 hiiliatomia. Pentaani on jo sen verran raskas molekyyli, että huoneenlämmössä sen olomuoto on nestemäinen. Heksaanissa on 6 hiiltä. Seuraava hept tarkoittaa 7 hiiltä. Oct 8 hiiltä. Non 9 hiiltä. Ja dec 10 hiiltä. Hiiliketju voi toki kasvaa vielä vaikka kuinka pitkäksi, mutta nimeäminen rajoitetaan yleisesti 10 yksinkertaisimpaan. Syytähän selviää, kun tutustutaan tarkemmin hiilivetyjen nimeämiseen. Jätetään nyt alkaanit ja siirrytään seuraavaan hiilivetyjen ryhmään, eli alkeeneihin. Kuten mainitsin, jako alkaaneihin, alkeeneihin ja alkyyneihin tapahtuu sen perusteella, minkälaisia sidoksia hiilien väleissä on. Alkaaneilla oli ainoastaan yksinkertaisia sidoksia hiilien välillä. Alkeeneilla taasen on yksinkertaisten sidosten lisäksi vähintään 1 kaksoissidos hiilten välillä. Yksinkertaisin alkeeni onkin eteeni. Ei siis ole olemassa meteeniä, sillä alkeenissa hiilten välillä täytyy olla kaksoissidos, ja meteenissä olisi vain 1 hiili. Eteeni on siis yksinkertaisin alkeeni, ja sen nimi koostuu alkaanien tapaan 2 osasta. Et ilmaisee, että molekyylissä on 2 hiiltä, ja eeni-pääte ilmaisee kaksoissidoksen. Eteeniä käytetään ennen kaikkea muovien valmistamiseen. Liittämällä eteenimolekyylejä yhteen saadaan maailman käytetyintä muovia eli polyeteeniä. Seuraavaksi tulee propeeni, eli 3 hiiltä ja kaksoissidos. Tässä vaiheessa tarkastellaan ainoastaan alkeenejä, joilla on 1 kaksoissidos, ja kaksoissidos sijaitsee ketjussa ensimmäisen hiilen jälkeen. Raskaammat alkeenit ovat buteeni, penteeni, hekseeni, hepteeni, okteeni, noneeni ja dekeeni. Viimeinen pääryhmä on alkyynit, ja tässä vaiheessa voikin jo arvata, että alkyyneissä hiilten välillä on kolmoissidos. Yksinkertaisin alkyyni on etyyni. Et ilmaisee siis taas 2 hiiltä ja yyni kolmoissidosta.
Etyynin kauppanimi on asetyleeni ja sitä käytetään hitsauskaasuna, koska se tuottaa erittäin korkean lämpötilan palaessaan, jopa 3000 celsiusastetta. Seuraavaksi yksinkertaisin alkyyni on propyyni, jossa on siis yksi kolmoissidos. Propyyniä seuraavat alkyynit ovat butyyni, pentyyni, heksyyni, heptyyni, oktyyni, nonyyni ja dekyyni. Rakennekaavoilla ilmaistuna molekyylit näyttävät tältä. Rakennekaavassa rakenne ilmaistaan kaksiulotteisesti. Ja yksinkertaisesti ilmoitetaan, miten atomit ovat molekyylissä järjestäytyneet. Hiilivedyt voidaan jakaa parilla muullakin tavalla 3 ryhmään. Jakamisperusteena toimii tällä kertaa hiiliketjun muoto. Tässä jakamistavassa ensimmäisen ryhmän muodostavat avoketjuiset hiilivedyt. Hiilten välillä voi olla yksin, kaksin tai kolminkertaisia sidoksia. Butaani on esimerkki tähän ryhmään kuuluvasta molekyylistä. Myös buteeni ja butyyni ovat avoketjuisia ja kuuluvat tähän ryhmään. C4H10 on butaanin molekyylikaava. Seuraavan ryhmän nimi on sykliset, eli rengasrakenteiset hiilivedyt. Hiiliketjuille on ominaista rengasrakenteiden muodostuminen. Esimerkki molekyylinä on sykloheksaani. 6-hiilinen alkaani on nimeltään heksaani. Kun hiilet muodostavat renkaan, laitetaan etuliitteeksi syklo ja saadaan sykloheksaani siis. Oikeassa laidassa on esitetty sykloheksaanin rakenne kaksiulotteisesti rakennekaavalla. Rengasrakenteessa voi olla myös kaksin- tai kolminkertaisia sidoksia. Tässä 6-hiilisessä renkaassa on kaksoissidos ja nimi on yksinkertaisesti syklohekseeni. Rakenne voidaan esittää kaksiulotteisesti myös niin sanotulla viivakaavalla. Jokaisessa kulmassa on hiiliatomi ja siihen liittyneet vedyt. Hiilten väliset yksin, kaksin tai kolminkertaiset sidokset ilmoitetaan yksinkertaisesti viivoilla hiilten välillä. Tässä siis kaksoissidos. Kolmas ryhmä on erikoistapaus rengasrakenteisesta hiilivedystä. Tällaiset useampia kaksois- tai kolmoissidoksia sieltävät molekyylit ovat monesti hyvin herkästi reagoivia ja tämän vuoksi epästabiileja. Tämä 1800-luvun alkupuolella löydetty molekyyli, niin sanottu bentseenin rengas, on kuitenkin poikkeus, ja se on itse asiassa erittäin pysyvä. Jos yhdiste sisältää vähintään yhden bentseenin renkaan, kutsutaan sitä aromaattiseksi yhdisteeksi. Bentseenistä valmistetaan valtava määrä erilaisia tuotteita, lääkeaineista räjähteisiin ja muoveihin. Bentseeni on karsinogeeninen eli syöpää aiheuttava yhdiste. 1970-luvulle saakka bentseeniä käytettiin huolettomasti hyvin suuria määriä, kunnes bentseenille altistumisen havaittiin aiheuttavan leukemiaa. Jos bentseenin renkaita on molekyylissä useita, voidaan puhua polyaromaattisesta yhdisteestä eli PAH-yhdisteestä. Monet näistä PAH-yhdisteistä ovat erittäin vaarallisia. Eniten haittaa PAH-yhdisteet aiheuttavat tupakoijille, sillä tupakan savu sisältää niitä runsaasti. Bentseenin renkaassa joka toinen sidos hiilten välillä on kaksoissidos. Hiiliketjussa kaksois- tai kolmoissidoksen paikka pitää tarkasti ilmoittaa numerolla. Jos vaikkapa kaksoissidoksen paikka ketjussa muuttuu, on kyseessä eri yhdiste, jolla on erilaiset kemialliset ominaisuudet. Joissain tapauksissa kaksoissidoksen paikan muuttumisella voi olla suuriakin merkityksiä molekyylin ominaisuuksiin. Vasemmanpuoleinen molekyyli on nimeltään 1-buteeni, sillä kaksoissidos tulee ensimmäisen hiilen jälkeen. Oikealla on 2-buteeni, sillä kaksoissidos on toisen hiilen jälkeen. Hiiliketjussa hiilten numerointi voidaan aloittaa kummasta päästä tahansa, mutta numeron on oltava mahdollisimman pieni.
Esimerkiksi tässä buteenitapauksessa huomataan, että on olemassa 1 buteeni ja 2 buteeni, mutta ei 3 buteenia. 3 buteeni on 1 buteenin peilikuva ja siis sama yhdiste. Tässä kuvassa molempien molekyylien nimi on 1 buteeni, ei siis 3 buteeni. Tehdään vielä tästä buteenin tapauksesta yksi erittäin merkittävä huomio. Vaikka 1 buteeni ja 2 buteeni ovat 2 eri yhdistettä, on molemmilla molekyyleillä sama molekyylikaava C4H8. Huomaa, että myös tämän molekyylin molekyylikaava on C4H8. Ja kyseessä on jo 3. yhdiste, jolla on eri rakennekaava, mutta sama molekyylikaava. Tällaisia yhdisteitä kutsutaan toistensa isomeereiksi. Isomeeri on kemiassa erittäin tärkeä käsite, ja siitä tulee puhetta jatkossa runsaasti. Yksinkertaisesti, isomeereillä on sama molekyylikaava, mutta eri rakennekaava.